Hei, olen Jukka-Pekka Kuokkanen Liedosta, Varsinais-Suomesta. Eurovaaleissa olen kuitenkin koko Suomen asialla. EU:ssa on Suomen näkökulmasta monta haastetta. Euro on tällä hetkellä meille liian vahva valuutta. EU:n byrokratia tuntuu joskus hieman tolkuttomalta. Ja kriisimaihinkin valuu rahaa meiltä hieman liian helposti. Näistä ongelmista huolimatta EU on Suomelle turvallisin ympäristö ja oikea kotipesä. Sitä haluan olla kehittämässä sisältäpäin meille kaikille paremmaksi yhteisöksi. Meidän tehtävämme on jättää kotimaa lapsillemme yhtä itsenäisenä kuin se on tänään. Haluan, että Suomi voi jatkossakin kerätä itse veronsa ja päättää, miten se järjestää sosiaali- ja terveydenhuoltonsa. Nyt on korkea aika pysäyttää liittovaltiokehitys. Ryhdytään toimeen Suomen asialla Euroopassa.